Kansainvälinen yleisurheiluliitto IAAF jatkaa Venäjän kansainvälistä kilpailukieltoa. Päätös sulkee venäläiset yleisurheilijat pois kesän arvokisoista, Rion olympialaisista ja Amsterdamin EM-kisoista. IAAF:n hallitus päätti kuitenkin, että yksittäiset venäläiset urheilijat voivat anoa poikkeuslupaa kansainvälisiin kilpailuihin. Kisasulku alkoi marraskuussa. Iida Tikka, onko Venäjä tehnyt mitään saadakseen oikeudet takaisin? Jotain on kyllä tehty. Venäjähän aloitti silloin marraskuussa heti yhteistyön tämän antidoping-toimisto Vadan kanssa, mutta tässä on nyt kyse siitä, että ei ole tehty tarpeeksi. IAAF:han perusteli tätä päätöstään kolmella kriteerillä. Ensinnäkin heidän mukaansa dopingin hyväksyvä kulttuuri ei ole ratkaisevasti täällä Venäjällä muuttunut, eikä toimivaa antidoping-järjestelmää käytännössä ole olemassa. Lisäksi viitteet urheiluministeriön osallisuudesta väärinkäytöksiin huolestuttavat IAAF:ää. No Iida, miten siellä Venäjällä on reagoitu tähän päivän uutiseen? Presidentti Vladimir Putin kommentoi sitä tuoreeltaan tuolla Pietarin talousfoorumissa, missä hän totesi, että vastuu on yksilöllä ja antoi ymmärtää, että kaikkia ei pitäisi yksilön päätöksistä rangaista. Sama on toistunut täällä muun muassa televisio-uutisissa ja kaduillakin. Täällä tosin puhutaan myös siitä edelleen, että tässä olisi kyse informaatiosodasta Venäjää vastaan ja että tämä olisi pelkkää politikointia. No Iida, mitä Venäjä nyt sitten aikoo tehdä tämän asian kanssa? Urheiluministeri Vitali Mutko antoi tuossa äskettäin haastattelun, jossa hän totesi, että Venäjä kyllä aikoo reagoida. Miten se jää nyt nähtäväksi? Ensimmäisten viranomaiskommenttien perusteella voisi ajatella, että Venäjä saattaa jopa yrittää viedä tämän päätöksen oikeuteen. Nähtäväksi myös totta kai jää, aikooko Venäjä sitten osallistua ollenkaan näihin Rion olympialaisiin, vaikka poikotoida niitä maana kokonaan. Kiitos Iida.